Ei ihan samaa mallia rytkytetä, nyt menemme tähän Hämeenlinnassa. Ja pian tavarat matkan päällä. Ja nyt pitäisi yrittää pitää mielessä, että on vähän normaalia leveämpi pyörä alla. Ai että. On nättiä. Toivottavasti tästä puolet tästä tulee kameran välityksellä. Päättymätön mäki. Toisaalta voisi taluttaa, mutta pelkästään mieli. Että lisää vaan. Ei siinä. Tää tulla vaan. Oho. Vaan jyrkkä. Hello ystävät. Taas mennään. Nyt onkin kesäloman aloituspäivä ja saman tien lähdetään pidemmälle pyöräretkelle. Täysvarustus mukana ja tämän päivän etappi olisi vasta Riihimäeltä Tervakoskelle. Reitti on tehty automaatilla, suosituimpia reittejä. Ja itselle täysin uusi juttu. Mutta katsotaan mitä tästä tulee. Lapsuuden maisemissa mennään. Vaikka näistä varmaan suurin osa on itsellekin uusia. En edes tarkistanut minkä näköistä polkua tuleman pitää. Mutta sehän tästä seikkailun tekeekin. Ja kovika pitkälle ei voi eksyä, koska tuttu ympäristö, niin vähän seikkailumieltä. Tässä olisi nyt tarkoitus tehdä semmonen 5 päivän retki. Tai 5 yön retki. 2 niistä, ainakin tällä hetkellä olisi suunnitelmien mukaan viettää isällä. Tää ensimmäinen yö ja sitten lähdetään siitä huomenna aamulla sitten kohti Lopen Pääjärveä tai Räyskälän yläpuolella Pääjärveä. Siellä eka yö ja sitten kierrellään seuraavana päivänä siellä Pääjärvi ympäri ja mennään Isomelkuttimen ympäri niissä maisemissa ja sitten voidaankin jäädä Isomelkuttimelle yöksi. Viime kesänä ihastui paikkaa. On niin komeat maisemat että, ja kirkasvetinen, että sinne mielelleen palaa uudelleen. No, Emmasalo nyt jäi. Sinne en aloitusta mennyt tekee, koska tässä on vähän ollut taas kaiken näköistä. Ja sitten tätä on odoteltu kaikista nyt. 3. yö olisi tarkoitus Komionlammilla viettää. Sinne mennään maastopyöräilyreittejä taas. Tehdään se siirtymä. Mutta näköjään Garminilla nykyään toimii kännykällä toi reitin luominen niin paljon paremmin, että sitä ei tiedä mitä tässä keksii vielä. Että mennään ihan päivä kerrallaan ja katsellaan mitä tuleman pitää. Ei muuta kuin jatketaan.
polku siinä. Tossa. Ehkä mä tunkkaan. Tästä on. Easy peasy. Ai saakka. Onko taas vähän vettä? Joo, olikin vähän pienempi polku mitä odottelin, mutta ei se mitään. Ei ihan samaa mallia rytkytetä, nyt menee tähän Hämeenlinnassa. Ihan pian tavarat matkan päälle. Vaikka onkin siltatarvikkeita mukana. Ja onhan täälläkin aika jees. Dropit vieressä. No, siinä oli tikka käynyt. Täällä oli hakenut. Ja nyt pitäisi yrittää pitää mielessä, että on vähän normaalia leveämpi yörä alla. Ja tällä ei välttämättä ihan joka mäkeä nousta tällä kuormalla. Varsinkin kun yhden kerran runtas tyhjä. No, sit tunkat. Sitten tulee kunnon nousu. Pitää laskea alaspäin, että pääsee ylöspäin. Niin päin se menee. Se oli siinä. Ai että. On nättiä. Toivottavasti edes puolet tästä
tulee kameran välityksellä. Ei siinä kauaa mennyt, niin joutuu ottaa vaatetta vähemmällä. Ja täällä sen verran hyvin tarkenee. Mutta viileitä päiviähän tähän on luvannut nyt. Niin sen puolesta. Ja vesisateiden kanssakin on ollut ihan, että vaihtelee tosi paljon. Niin toisaalta pääasia kun kamat on joko pakattuna tai tarpinalla silloin kun vettä tulee, niin eipä niin tarvi huolissaan olla. Mutta joo, se näkyy, jos näkyy. Vähän täällä on nousua ja laskua melkoista. Että tää on siis maastopyöräilyreitti. Et ei nyt välttämättä tällä hetkellä ihan ideaali paketti itsellä alla, mutta pakkohan näitä on päästä kokeilemaan. Vaikka sitten menisikin tämmöiseksi tunkkailuksi. Kuitenkin tässä on loma. Ei oo kiirettä perillä. Ajan kanssa. Voidaan siitä joku päivä taas katsoa, että minkälainen paketti on alla.
Ja sitten taas vähän pienempää tietä. Tässä on taidettu tulla jo 3/4 matkasta, että nopeasti on taittunut. Saattaa vielä olla luvassa jotain pieniä neulaspolkuja. Katsotaan mitä tulevan tuo. Päättymätön mäki. Toisaalta voisi taluttaa, mutta ei oikein tee mieli. Pakko vähän kokea. Ties sit onko tässä mitään järkeä. Ekana päivänä. Että lisää vaan. No, ei siinä. Antaa tulla vaan. Ohoho. Vaan jyrkkänen. Taidaan tietääkin missä on. Saattaa olla se mäkin mitä kunnioituksella laski muksunakin hiihtoladolla. No näin päällä sitten kerkee lepää. Niin mä ajattelin äskenkin. Sitten se mäki vaan jatkuu. Ja tuli ulos. Nyt oli aika raju loppurykäs. Oliko tää niinku luulio? Muksuna vuori. No tää nyt on aika korkea vieläkin. Mutta niin ei mitään sitä luokkaa, mitä tää silloin tuli.
Katsotaan mitä tossa. Oli se Luulion vuori. Joo. No oli siinä mäellä koko. Tai vuorella. Noin. Ja sitten aletaan olemaan Tervakoskella, niin eiköhän se sillä tavalla, että alan taas keskittyä tuohon kylän liikenteeseen ja me palaillaan huomenna taas retken päältä. Ei muuta kuin kuulemisia. Eikä se oot heti vika. Aletaan suuresta. Taas vähän tunkkauskuvaa sokkona. Varmaan näin muuta kuin panko. Ja siellä on kuuluisa piippu. Tiedä sit näkyykö miten tuo laskee just tonne puitten taakse suojaan. Semmosta. Tulipa vaan mieleen. Siinä on iso kivi. Huhhuh. Ja siinä on kans varsin jännä paikka. Ehkä siellä on jokunen kerta tullut vietettyä. Joskus aikanaan. Elikkä siis Puuhamaa.